Jyp Akatemia ja Lekin ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Lekin voittoon 1-2. Valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Lekiltä Miikka Kuusela. No iso taistelupeli loppujen lopuksi sitten, että tietysti se saatiin huippustartti tähän peliin, että ekalla kympillä vietiin kyllä, että meidän kiekollinen peli oli siinä mun mielestä luokkaa vastustajaa parempi, että se oli ihan peli alun kuva ja tietysti pari läpiajoakin siinä oli, niitä ei hyödynnetty ja sitten tuli ne isot jäähyt, jotka antoi tietysti suuntaa tälle pelille, että loistava alivoimapeli ja sen jälkeen Heliangon huippuseivejä, että siinä oli sitten niinku voiton avaimet, että viimeisessä erässähän me sinniteltiin ja sätkittiin ja saatiin kaksi paikkaa ja toinen hyödynnettiin, että tänään oltiin noissa sitten viimeisen erän paikoissa terävämpi, että en ole ihan tilastonikkaria muista, mutta ei olla tän illan vastustajalta saatu vielä pistettäkään tällä kaudella, että taisi olla ainoa jengi, että lämmittää iso peli ja tärkeä piste. Ja sitten Jyp Akatemian Jukka Avervi. Onnittelut Tekille. Kova kamppailu peli. Oli aika rikkonainen peli, eikä tuli katkoja paljon ja se varmaan vei tästä pelistä tiettyä terävyyttä pois. Voisi lainata näinkö näitä lainauksia aina kuulee. Meillä oli tarkoitus olla tänään syöksylaskija, että me tullaan aggressiivisesti ja tullaan kovaa tähän peliin ja halutaan tulla nopeasti tuonne maaliin tässä pelissä, mutta me oltiin vähän niin kuin pujottelija, että me väkisin haluttiin kiertää kaikki mahdolliset kepit ja viettää oikein aikaa niissä mutkissa mahdollisimman kauan aikaa. Että semmoinen suoraviivaisuus puuttui tänään oikealla tavalla. Okei, johtuiko se sitten siitä, että se oli niin rikkonainen se peli, että ajoittain oltiin oikeassa rytmissä, meillä oli riittävästi maalipaikkoja, mutta tänään ei yksinkertaisesti ei vaan riittänyt, että ei auta kuin harjoitella ja pistää homma parempaa pakettia seuraavalla kerralla. Kiitos. Valmentajan kommentit siinä. Kiitoksia. Sitten medialta kysyttäviä, jos on mahdollista. Medialta ei kysyttäviä, niin tämä tilaisuus päättyy tähän. Kiitoksia.